suuri kysymys. Mikä tää on? Sä oot kapteeni. Sun pitäis päästä mut. Joo, mä haluan takaisin CO2. Vaikka vaan päästä, kun mä sain just uuden titlin, tämmönen loko verde. Loko. Ja ei voi. On vaan liian kiireinen, ettei voi päästää mua. Niinku. Sä oot Herra Jeesus kapteeni. Pitäisikö päästää mut? Mä haluun ykköseen kyllä takaisin niinku. Herran Jeesus sentään hei. Onko niin vaikeeta? On niin vaikeeta. Niinku. Juu. Mä haluun vaan CO2. No reijoinataan sitten hei. Herra Jeesus. Joo. Herra Jeesus sun pitäis päästä. Mikä tää on? Mä olin CO1 äsken ja nyt mä oon CO2. Ennen kuin... Tää on logiikka, kiitos. Päästääkö sä sin meidät CO1 ilman mitään vaivallisuuksia? Kyllä haluan. What? The hell?